Miten biisit syntyy? Tähän on varmaan niin monta vastausta, kun on tekijääkin. Ja mullakin eri kappaleet on lähtenyt liikkeelle tosi erilaisin tavoin. EKM syntyi siitä, että tajusin, ettei mulla itse asiassa ole rakkauslaulua. Se ei ole vaan koskaan tuntunut ajankohtaiselta, ja rakkaudesta on todella vaikea kirjoittaa rypeämättä kliseissä. No sit mä tajusin, että hei, eihän mun tarviikaan kirjoittaa kaikkea mun henkilökohtaisen kokemuksen kautta, vaan mä käänsin katseen mua ympäröiviin rakkaustarinoihin. Mua kiehtoo hurjasti pariskuntien välinen yhteys. Se jokin, mihin ei oikein mitkään sanat riitä. Siksi biisin Hookiksi, If You Will, valikoituikin aika ympärinpyöreä lause, mutta toivon sen herättävän jokaisessa just ne henkilökohtaiset omat sanat. Mulle oli alusta asti selvää, että EKM:stä tulee mun ensimmäinen musiikkivideo. Ja yhdessä mun ihanan kuvaustiimin, Vimma Companyn, Hotel and Spa Resort Järvisydämen sekä vapaaehtoisten pariskuntien kanssa me alettiin maalaamaan fyysiseksi sitä mielenmaisemaa, joka alun perin antoi inspiksen koko tähän biisiin. Eli aidot ihmiset ja heihin kirjoitetut tarinat. Mä oon Anna, ja tällä kertaa mun biisin kirjoitusprosessi johti mut tosi kauniiseen rakkausprojektiin, jonka aikana sain kuulla valtavan koskettavia tarinoita ja ennen kaikkea yrittää jotenkin pukea kuviksi sitä, mihin sanat ei oikein riitä.